Terve. Terve. Minä kyselen ihmisiltä vähän niin kuin yhteisöistä ja community managereista. Säkin olet sellaisia hommia tehnyt ja nyt me pidetään seminaari, jossa community managerit on keskiössä. Joo. Community managereilla on niin rankkaa. Mikä sun mielestä on community managerin hommassa rankkaa? Ja rankkaa, sehän on silkkaa hauskuutta. Yksi mitä mä oon miettinyt, että mitä se community manager itse asiassa tekee, että Jenkeissähän se on hyvinkin ilmeisesti tunnustettu ja tiedostettu ammattilainen, mutta Niitä ei Suomessa oikein ole vielä. Suomessa ei ole. Jaha, pahoittelut tästä. Soi pois. No niin, leikataan pois. Niin, että Suomessa ei oikein ole vielä community managerin ammattia tunnustettu. Ehkä sen takia, että niitä on, mutta ne ei joko tiedä itse olevansa sellaisia. En mäkään tiedä, onko mä ollut tai olenko mä tai tulenko mä olemaan, mutta se, että niitä ei leipelöidä sillä nimellä. Eli ei pidetä ääntä siitä, että Tämä on nyt tämmöistä hommaa. Niin, tuoda sitä vaikka titteliä nyt sitten ilmi. Mutta sanoit, että se on hauskaa. Mikä siitä tekee hauskaa? No ihmiset tietysti. Että sehän on mun mielestä niin kuin, mikä mun rooli on, jos mulla on sellainen rooli, niin se on se, että mä mahdollistan ihmisten niin kuin tulemisen vaikka johonkin paikkaan ja se, että niillä on siellä hyvä olla. Eli niin kuin, se on mun juttu, että mä hankin vaikka sponsoreita, koitan jotenkin sen communityn asian tai minkä ympärillä se pyörii muotoilla vaikka nyt liikeyritykselle, että mitä ne saa siitä irti. Joo. Mielestäni se on mielenkiintoista. No niin, kiitoksia.